Niin, me kaikki vanhemmat kilpajoukkueet harjoittelee kaupungin luonnonjäällä kello 18 ihan Muurolasta Vikajärveleen. Ollaan saatu näin järjestetty kaikille joukkueille ihan yhtä hyvät vuorot. Hei, varovasti sen jään kanssa siinä nyt. Jaksaa! Painaa! Olosuhteissa ei ole mitään valittamista. Ei syyskuussa paljon lumisateet eikä pakkaset haittaa. Jaksaa! Painaa! Pukukoppitilat on vielä aika pienet ja heikot, että vähän vaikea ennen reenejä vaihtaa kamuja siellä. Uudestaan! Ja hyvä, että nuo jäärit alkaa jo kello 18, jää aikaa vähän muuallekin. Tämähän tuo jää vähän erilainen, mutta kyllä siihen tottuu kuitenkin. Kilpailuetu on ihan selkeä meille kautta linjan, että en usko, että tätä luonnonjääden hyödyntämistä tässä mittakaavassa ollaan vielä keksitty missään muualla Suomessa. Kiitos. No niin, ja vaihda vielä kerran asentoa. Hyvä tytöt.